paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Halaa, meikäläisen nimi on Jan Oloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä videoaiheena on makutestissä turki, pepper, jäänelö. Joo, mä ostin tänään ja päätin nyt sitten testata videolla. En tiedä millainen makuune tää on. Testata. Mako on 4,5. Ja ok. Joo, mitäs toi Adaos täällä iPad tykönä? En tiedä mitä oli. Taisi olla, kun ei ollut takuualla. Tai sit jäätelöä. Joo, net ajattelee varmaan kaksimielisesti. Sitten oli ajattelen. Joo, maku on 4,5/5. Unohi. Partnako ne koppi.
Ja tää on ihan ok. Näin on. Joo, ihan ok jäätelö. En ihan ostaisi uudestaan, mutta ihan ok jäätelö. Mutta joo, se on moro. Ira kanavani, Ira kanavani.